Otetaan pari epämieluisaa mielipidettä tuosta Suomi-Sveitsi MM-finaalista. Mutta sanotaan nyt alkuun, että finaalissa on täysin ansaitusti Sveitsi ja Suomi. Mun mielestä ne selkeästi parhaat joukkueet. Kanada nyt oli haisulla, mutta Kanada oli lähinnä joukkoyksilöitä eikä kokonaisuus ja Suomen pitikin hoitaa se eilinen peli. Ja tulee olemaan kyllä hieno finaali. Jo tuossa lohkovaiheen päätösottelussa oli niin paljon tunnetta, että mä silloin jo toivoin, että nimenomaan nämä joukkueet nähdään tässä finaalissa ja nehän nähdään niin kuin pitääkin. Mutta niihin epäsuosittuihin mielipiteisiin tulee olemaan niin tasainen peli, että mä väitän, että Suomi tulee kaatumaan maalivahtipeliin. Tuo eilinen Kanada-ottelu sen paljasti tällaiselle raudanlujalle maalivahtivalmentajalle, että Annusen pelilukutaito ei nyt riitä näihin peleihin. Kanada yllätti Annusen useamman kerran niin, että Annunen ei oikein ollut valmiina niihin laukaisukulmiin ja ajoituksiin, mistä ne kiekot lähti ja senttejä suuntaan jos toiseen, ne kiekot olisi ollut maalissa ja lopputulos olisi voinut olla erilainen. Ja nyt mä väitänkin, että varianssiraippa rankasee kerran huumaavan kotiyleisö ja Sveitsin dynaamisemman viisikko pelaamiseen verrattuna Kanadaan. Joten näillä markkinoilla mä veikkaan, että Sveitsi ottaa se ensimmäisen MM-kultansa, mutta Suomi ja Annunen saa mut todellakin todistaa vääräksi. Mitkä on teidän veikkaukset tähän finaaliin?